No niin, se olisi taas Oksaharjun osavuosi jatkojen aika. Tuossa muutama viikko sitten takaperin, kun tehtiin osavuosi etkoja, meillä ei ollut niin paljon vielä dataa kuluneelta tuloskaudelta, mutta nyt Q3 on saatu pakettiin ja 25 Helsingin pörssin suurinta firmaa on ilmoittanut tuloksistaan, joten tänään pureudutaan tällä videolla niihin. Viime kerralla, kun katsottiin näitä pörssikurssikehityksiä, niin Helsinki paininut pohjamudissa, jenkit vetänyt hirveätä nousukiitoa oikeastaan koko vuoden, ellei nyt viimeisten kuukausien pientä laskumarkkinaa oteta huomioon. Ja nyt sitten kun pienet koron laskuuutiset oikeastaan vähän niin kuin herätteli taas sitten markkinan, niin Helsingin pörssikin on pikkusen sieltä ruususen unestaan herännyt ja tullut muutaman prosentin ylöspäin, niin onko tämä korkojen laskuuutinen ollut ainut syy tähän nousuun vai onko tuloskausi nyt ollut sitten Q3 Helsingissä erityisen hyvä? No joo, ehkä sen verran tarkennusta, että en mä uutiseksi sanoisi vielä koron laskuja, vaan enemmän toiveiksi siitä, että keskuspankithan sekä Euroopassa että Yhdysvalloissa niin ovat hyvinkin tiukasti pitäneet siitä retoriikastaan kiinni, että korkotaso on nyt vähintäänkin sopiva ja ehkä pikemminkin vielä pitäisi nostaa kuin laskea, mutta markkina nyt sitten lokakuun lopussa tulkitsi kuitenkin varsinkin Yhdysvaltain keskuspankin osalta viestiä siten, että ehkäpä sittenkin koronnostot olisivat tässä noususyklissä ohitse ja ensi vuonna lähdettäisiin sitten alaspäin ja markkina on tosiaan korjannut nyt lokamarraskuun taitteessa marraskuun alussa ylöspäin. Se, mikä on surullista, niin Helsingin pörssi nyt 2 vuoden mittapuulla, niin työlukuna 25% alas sieltä 21 vuoden syksystä, ja samaan aikaan parissa vuodessa inflaatio, jos vaikka kuluttajahintaindeksillä mittaa hinnat 15% ylöspäin, niin reaalituotto Helsingin pörssin indeksissä 25% indeksi alas, 15% inflaatio, niin tämä on -40% 2 vuoteen niin kuin reaaliarvo, niin kyllä tämä kansainvälinen katselmus osoittaa sen, että vähän hassua se on, jos suomalainen sijoittaja vaan Helsinkiin sijoittaa tässä maailmassa. No miten tämä Q3-tuloskausi, oliko se Helsingissä nyt erityisen hyvä vai ei? Se oli erittäin kahtiajakoinen, että tuossa kun nähtiin äsken, että Helsingin pörssi on vuoden alusta vähän reilu 10% alas, niin itse asiassa nyt heinä-syyskuussa yhtiöiden tuloskertymä suhteessa viime vuoden heinä-syyskuuhun, niin aika tarkkaan toi 10-15% keskivertofirmalla tulos tullut alaspäin, eli siinä mielessä markkinahan ennakoi usein ja välillä väärin, välillä oikein, mutta tämän vuoden tuloskehitys vuoden takaiseen nähden, niin aika lailla yksi yhteen tämän vuoden indeksitason kurssikehityksen kanssa. Se, mitä Q3-tuloskaudella ylipäänsä tapahtui makrotaloudessa ja yritystaloudessa, niin aika lailla vetoista viestiä, eli talouden yleisnäkymät kohti taantumaa, varsinkin Suomessa, ehkä myös euroalueella, se on semantiikkaa, että ollaanko 0,1% kasvussa vai sitten ollaanko miinuksella, mutta talous ei käytännössä ole kasvanut Suomessa, eikä suomalaisten yhtiöiden keskeisillä vientimarkkinoilla. Tästä johtuen negatiiviset tulosvaroitukset lisääntyivät, niitä tuli totuttua enemmän. Suomessa, jos tilastokeskusta katsoo ja heidän raporttejaan, konkurssien määrä on noussut korkeimmilleen 10 vuoteen. Osalla toimialoista, vaikkapa rakentaminen, niin puhutaan ehkä jopa finanssikriisiäkin pahemmasta tilanteesta, missä juuri tällä hetkellä eletään. Eli kyllä tämä korkojen nousu, niin se on yllättävänkin pitkällä viiveellä, korot on kuitenkin yli 1,5 vuotta jo nousseet, niin yllättävän pitkällä viiveellä on sitten osunut tähän reaalitalouteen, mutta kyllä se nyt näkyy varsinkin toimialoilla, joissa asiakkaat ja hankkeet ovat merkittävästi velalla vivutettuja ja pääomaintensiivisiä. No, se mikä makron osalta ja keskuspankkipolitiikan osalta on huomionarvoista, niin korot nousivat kolmoskvartaalilla edelleen, ei nyt aivan niin kovaa tahtia kuin aiempina kvartaaleina, mutta inflaatio jatkoi laskutrendillä. Ja kun on paljon puhuttu viimeisen 2 vuoden aikana, että kuinka korkealle korkojen pitää nousta, jotta inflaatio talttuu, niin moni on yksinkertaistanut asian siten, että korkotason pitää käydä inflaatioprosenttia korkeammalla, jotta se inflaatio lähtee alaspäin. Ja oikeastaan me nähdään nyt sekä Yhdysvalloissa että Euroopassa, että korkotaso niin Yhdysvalloissa on jo korkeampi kuin inflaatiotaso ja Euroopassakin aletaan olla aika lailla evenissä, joten kyllä tämä inflaation rauhoittuminen sikäli kun se jatkuu, niin indikoisi sitä, että korkotaso ei tästä enää nykyisestään nouse, joskaan sitten nopeaa korkotason laskua ei myöskään ole odotettavissa, mutta ehkäpä se, että nyt 4 alkavista viitekoroista päästäisiin näkymään, että ensi vuonna ne olisi 3 alkavat, niin se voisi sitten olla markkinoille ja kotitalouksille ennen kaikkea niin kuin positiivinen tämmöinen henkinen indikaatio, että ehkäpä se pahin kurimus on ohitse. Sanoit tuossa, että nämä korot on iskenyt vähän niin kuin takapotkulla tänne Helsingin pörssiin, ja varmaan nyt sitten tämä 2 vuoden laskumarkkinakin Helsingin pörssissä on enteillyt tätä ikävää korkotilannetta, mutta jos nyt
Helsingin pörssi olisi vihdoin ja viimein saavuttanut ne pohjat, nähtäisiin ehkä sanotaan seuraavan 6 kuukauden aikana sitten taas niin kuin nousevia hintoja tuolla Helsinginkin pörssissä, niin sittenhän taas ehkä just käänteisesti voisi ajatella niin, että markkinakorotkin tulisi olemaan matalammalla sitten siinä puolen vuoden tai vuoden päästä. Joo, siinä on mun mielestä tärkeää ymmärtää tässä korkojen ja osakkeiden välisessä yhteydessä 2 asiaa, eli ensinnäkin osakkeet kilpailevat jatkuvasti sijoittajien ja rahoittajien suosiosta korkoja vastaan, eli korot on lähtökohtana matalamman riskiprofiilin kohteita kuin osakkeet, ja niiden niin kuin matalan riskin tuottoa verrataan vaikkapa osinkotuottoja ja yritysten tuloskasvunäkymiin. Ensimmäinen asia, mitä tapahtuu, kun korot lähtivät nousuun puolitoista vuotta sitten, niin osakkeiden arvostuskertoimet tuli alaspäin, eli on sitten PE-luku tai PB-luku tai PS-luku tai osinkotuottoluku. Eli ennen kuin se korkojen nousu osuu yhtiöiden omiin rahoituskuluihin, yhtiöiden asiakkaiden tilanteita hankaloittamaan, niin ne osakkeiden arvostuskertoimet tulee alaspäin, koska matalamman riskin tuotto lähestyy osakemarkkinoiden tuottoa. Ja kuten sanoin, niin nyt sitten yli vuoden viiveellä käytännössä se korkojen nousu on osunut sen yhtiöiden liiketoimintaan, eli yhtiöiden omaan tekemiseen, yhtiöiden asiakkaiden tekemiseen, toimialojen kasvunäkymiin, yleiseen PKT-kehitykseen. Ja tasan tämä sama voisi perusskenaariossa toteutua myös toisinpäin, eli kun saadaan indikaatio, että korot eivät enää nousisi, vaan pikemminkin lähikvartaalina lähtisivät laskuun, niin arvostuskertoimethan siinä nopeasti lähtisi ainakin hyvillä yhtiöillä ja hyvillä toimialoilla, hyvillä maantieteellisillä alueilla nousuun, ennen kuin se korkojen lasku tosiasiassa toteutuu ja vaikuttaa sitten yhtiöiden rahoituskuluja pienentäen, yhtiöiden asiakkaiden tilannetta helpottaen, yhtiöiden projekteja käynnistäen. Eli juuri näin, kuten sanoit, jos alkaa näyttää siltä, että vuoden päästä viitekorot, vaikka vuoden Euriborilla mitattuna, missä se nyt ollaan vähän 4% päällä, olisi alle 3,5 ensi vuonna, niin varmasti tätä arvostuskertoimien nousua nähtäneen jo ennen kuin se näkyy reaalitaloudessa. Mä tiedän, että sä oot tehnyt tämmöisen hienon Excel-taulukon näistä Helsingin pörssin firmoista ja niiden arvostuskertoimista tähän jaksoon, mutta ennen kuin päästään siihen, niin katsotaan vähän näitä yhtiöiden tuloksia, eli siihen toiseen komponenttiin, mitä nyt vaikka arvosijoittaja tämmöinen klassinen PE-luku tarvitsee. Eli hintahan me tiedetään tällä hetkellä, kun tiedetään, että Helsingin pörssi kyntää pohjamudissa, mutta mitäs sitten ne tulokset? OMX on 25 yhtiöt, niitä sä oot tutkinut nyt ainakin tähän taulukkoa varten, niin miltä siellä näyttää? Erittäin kahtiajakoiset tunnelmat, eli tosiaan tätä nauhoitettaessa jokainen 25 suurta yhtiötä on kertonut heinä-syyskuun lukunsa ja myös loppuvuoden näkymänsä. Jos mennään yläriviltä tuloslaskelmassa, eli yhtiöiden myynti, yksinkertaisesti on liikevaihto, niin alle puolet enää pystyi kasvattamaan 11 yhtiötä 25 verrattuna viime vuoden heinä-syyskuuhun. Ja tämä on siinä mielessä hätkähdyttävää, että edes tavanomaista korkeamman inflaation aikana niin yhtiöt eivät liikevaihtoa ole kasvattaneet, eli se inflaation tuoma tuotteiden palveluiden hintojen nousu, mikä lähtökohtana kasvattaa yhtiön omien tuotteiden ja palveluiden myyntihintoja, niin edes se ei sitten ole pitänyt nimellisestikään liikevaihtoa kasvussa, ja jos sitten katsoo reaalista liikevaihdon kasvua, eli ottaa tästä vielä raportoiduista liikevaihtoluvuista inflaation pois, niin ollaan käytännössä taantumamoodissa keskimäärin suuryhtiöiden joukossa. Mutta siitä huolimatta niin ei tämä mikään finanssikriisi tai eurokriisi tai edes pandemian alkuvaiheen kriisi ole yhtiöille, eli 13 yhtiötä 25 edelleen kasvatti oikaistua tai vertailukelpoista tai jatkuvien liiketoimintojensa liikevoittoa viime vuodesta, mutta se yhtiökohtainen hajonta on todella merkittävää, eli niin pörssilistatut kuin listaamattomat pankkisektorin, finanssisektorin toimijat lähtökohtana 10% tuloskasvua vuotta aiemmasta, kun taas sitten teollisuudessa esimerkkinä nyt sitten rakentamisteollisuus tai perinteinen metsäteollisuus, niin 10% tuloslaskua osa yhtiöistä jopa nollasi käytännössä koko tuloksensa, eli liikevaihdon lasku sitten veti koko tuloksen viemäristä alaspäin. Kaupan alalla nähdään kuluttajien kukkaron nyörit on erittäinkin kireällä. Siitä huolimatta yhtiöt edelleen kannattavia, mutta niistä ihan huippukannattavuuksista, huipputuloksista, niin sielläkin on tultu alaspäin. Ehkä se, mikä kaikista eniten Helsingin pörssiä ajaa eteenpäin lähikuukausina ja kvartaaleina, on se, että teollisuudessa tilauskannat kääntyivät pääosin alaspäin ja uusia tilauksia on vaikea saada sitä mukaan sisään, kuin vanhoja tilauksia toimitetaan ja niitä valmistuu. Eli Helsingin pörssi, vaikka täällä on paljon myös uusien liiketoimintamallien yhtiöitä ja tämän vuosikymmenen alussa listautui paljon yhtiöitä, niin kyllä se Helsingin pörssin
painoarvoltaan merkittävin joukko, niin pitkälti on konepajateollisuutta, metsäteollisuutta, ylipäätään valmistavaa teollisuutta, ja aivan lyhyellä aikajänteellä niin se näkymä ei ole erityisen hyvä, mutta yhtä kaikki 10-15% keskimäärin tuloslaskua indeksin tasolla suhteessa vuotta aiempaan kolmoskvartaaliin, mutta ani harva yksittäinen yhtiö raportoi 10 tai 15% tuloslaskua, vaan se haitari oli niin kuin todella leveä tällä tuloskaudella. Eli tulokset on ollut nyt hieman, ja nimenomaan siis todella hieman pelättyä parempia, eli ei olla kumminkaan ihan niin kuin maailmanlopun partaalla ilmeisesti. Ja miten tämä nyt sitten noihin arvostuskertoimiin on vaikuttanut nämä uutiset? Joo, tosiaan, kuten sanottua, niin loka-marraskuun vaihteessa ja marraskuun alussa Helsingin pörssi on pikemminkin mennyt muutamia prosenttia ylöspäin kuin alaspäin, eli yhdistelmä toiveesta korkojen laskusta ensi vuonna ja painosanalla hieman pelättyä paremmista tuloksista, niin on saanut kohtuullisen positiivisen vireen tähän asti, tähän loppusyksyyn, alkutalveen. Tässä mä laitoin Helsingin pörssin 25 suurta yhtiötä ihan perinteisimpien tunnuslukujen valossa niin PE-luvulla, eli yhtiön hinta suhteessa yhtiön tämän vuoden ennustettuun tulokseen, toisaalta PB-luvulla yhtiön osakekurssi suhteessa ennustettuun yhtiön nykyomaisuuteen tämän vuoden lopussa, ja sitten yhdistelmänä näitä kahta, eli niin sanottu Grahamin luku, miten yhtiö suhteessa tulokseensa ja nykyomaisuutensa hinnoitellaan, ja korostan, että nämä on Inderesin ennusteita koko kuluvalle vuodelle siltä osin, kun Inderes ei seuraa kyseistä yhtiötä, niin tässä on sitten käytetty konsensuksen ennusteita niissä yhtiöissä. Ja niin kuin hätkähdyttävää on se, että PE-luvulla, jos mennään viimeiset 10 vuotta, niin viimeisen 10 vuoden aikana me ollaan 7-8 vuotta eletty nollakorkojen tai negatiivisten korkojen maailmassa, jolloin PE-luvut on sitten ollut keskivertoyhtiöilläkin 15-20 ja niillä yhtiöillä, joilla on kasvua ja kannattavuutta, niin selvästi 20 päälläkin. Ja tämmöisiä klassisen perinteisen arvosijoittajan alle 10 PE-lukuja, eli ikään kuin yhtiö maksaisi nykyisellä tuloskunnollaan osakkeensa hinnan alle 10 vuodessa takaisin, niin niitä on ollut todella vähän. No nyt me nähdään, että Helsingin pörssin suuryhtiöistä 9 yhtiötä noteerataan tällä hetkellä alle 10 PE-luvulla. Ja tässä totta kai nyt sitten on tärkeää huomata se, että kyse on kuluvan vuoden tulosennusteesta, ja kuten sanoin, niin uusia tilauksia on vaikea yhtiöiden saada, tilauskannat tulevat alaspäin ja taantuma on niin kuin etenemässä, eli markkina kyllä katsoo näissä monessa yhtiössä, että se tulos, minkä yhtiö tänä vuonna tekee, niin ei olisi lähivuosina kestävä, vaan pikemminkin sitten niin kuin tulevaisuudessa tuloskunto tippuisi, eli siinä mielessä voi olla kaikista matalimman PE-luvun yhtiössä niin sanottu arvoansa kyseessä, mutta yhtä kaikki, niin jos sijoittaja itse omalla analyysillään tunnistaa tämän tyyppisistä kohteista semmoisen firman, joka pystyykin ylläpitämään tuloskuntoaan tai puhumattakaan, että kasvattamaan sitä, niin vastavirtaan meneminen markkinoilla suhteessa tähän sijoittajien konsensukseen, joka antaa alle 10 PE-luvun, niin voi olla pitkällä jänteellä erittäinkin hyvä, ja nyt ylipäätään markkina pitkästä aikaa tarjoaa tämmöisiä niin kuin näkemyksenoton paikkoja, mutta automaattisesti tämä ei toimi, että sijoitetaan vain matalimman PE-luvun yhtiöihin. Toinen hätkähdyttävä on tämä PB-luku, eli osakekurssi suhteessa yhtiön arvioituun nykyomaisuuteen tämän tilikauden lopussa. Tällä hetkellä jo 5 suurta yhtiötä on alle ykkösen PB-luvussa, eli todella kärjistäen ja yksinkertaistaen nämä yhtiöt olisi arvokkaampia omistajilleen kuolleena kuin elävänä, eli realisoimalla yhtiön kaiken omaisuuden, laittamalla lapun luukulle, jakamalla varat omistajille, niin saisi jaettua omistajille nykykurssia enemmän pääomaa. No näinhän yhtiöt tietenkään eivät lähtökohtaisesti tee, mutta tämä antaa kuvan siitä, miten sijoittajat on pessimistisiä matalan PB-luvun yhtiöiden lähivuosien kannattavuudelle. Eli silloin, kun yhtiö hinnoitellaan alle nykyomaisuutensa, niin ei siinä niin kuin maalaisjärjellä ole paljon kasvulle ja kannattavuudelle sijaa. Mutta tämän sanottuani, niin ei markkina niin tehoton ole, että se olisi kaikkien näiden yhtiöiden osalta väärässä, vaan kyllä osassa yhtiöitä varmasti on perusteitakin sille, että kannattavuus ja kasvu eivät sieltä tule, vaan pikemminkin haasteellisten kannattavuuksien vuodet ja matalan kasvun tai jopa negatiivisen kasvun ajat. No, mutta yhtä kaikki Benjamin Graham, arvosijoittamisen isä, niin hän käytti aikoinaan tämmöistä tunnuslukua, että PE kertaa PB saisi olla korkeintaan 22,5, jotta se menisi tämmöisen niin kuin klassisimman arvosijoittajan seulasta läpi. Ja me nähdään nyt, että toistakymmentä Helsingin pörssin suuryhtiötä menee jo tähän Grahamin kriteeriin.
jälleen korostan, että tämä ei ole automaattinen ostoslista, että nyt lähdetään ostamaan näitä, eikä se ole automaattinen myyntilista, että liian korkean Grahamin luvun yhtiöitä lähdetään myymään, mutta tämä on ikään kuin semmoinen ensivaiheen filtteri, mikä antaa sitten sijoittajalle, varsinkin sijoittajalle, joka yhtiöiden liiketoiminnan laatua haluaa suhteuttaa yhtiön hintaa, eli valitsevaan pörssikurssiin, niin tällä pystyy filtteröimään yhtiöitä varsin tehokkaasti, ja täälläkin ollaan alle 10 kertoimella 6 yhtiötä, eli kyllä niitä klassisia arvosijoittajan kohteita, joita itsekin 2010-luvun jälkipuoliskon pyrin metsästämään Helsingin pörssistä, mutta äärimmäisen vaikeaa, käytännössä mahdotonta oli, niin nyt näitä arvosijoittajan ikään kuin vastavirtaan näkemyksen ottamisen paikkoja, niin on markkinoilla pitkästä aikaa, ja ehkä yhteenvetona voisi sanoa, että kun 2 vuodessa arvostuskertoimet ovat tulleet, Helsingin pörssikin kävi keskimääräisellä PB-luvulla 2,6-2,7 tasolla, niin nyt me nähdään, että tässä ollaan suuryhtiössä 1,5 tasolla, että se suhteellinen arvostus on tullut 40-45% alaspäin ihan PB-luvulla mitattuna, niin ainakin merkittävästi on pienentynyt se riski, että pitkäjänteinen sijoitus osoittautuisi huonoksi indeksitasolla siitä syystä, että arvostuskertoimet yleisesti lähtevät laskemaan. Että kyllä tässä enemmän se liiketoiminnan tuleva kehitys ajaa sijoittajan tuottoja kuin se, että olisi sattunut kuplakertoimilla ostamaan. Mutta ehkäpä vielä loppukaneettina pitkälle taulukon tarkastelumonologille se, että markkina uudelleen hinnoittelisi matalan PE-luvun tai matalan PB-luvun yhtiön, niin se vaatii jonkun katalyytin tai triggerin. Se voi olla korkojen lasku, se voi olla talouden kasvu, yhtiön markkinaosuuden kasvu tai jokin. Et itsessään matala tunnusluvun arvo, niin se kertoo, että tässä voi olla potentiaalia, joka sijoittajan pitää itse harkita, mutta sijoitustuotto tulee vasta siinä vaiheessa, kun markkina uudelleen arvioi ja uudelleen hinnoittelee yhtiön jonkin uuden tiedon tai tapahtuman valossa. Ja sijoittajan pitäisi myös tämän tyyppinen näkemys ottaa, että mikä on se tapahtuma lähitulevaisuudessa tai lähivuosina, miksi markkina muuttaisi sitten suhtautumistaan yhtiötä kohtaan. Eli arvostuskertoimien kautta Helsingin pörssistä nyt vihdoin ja viimein löytyisi jotain ostettavaa mahdollisesti, mutta sitten jotta ne olisi sitten niitä hyviä tulevaisuuden sijoituksia, niin firmoihin pitäisi päästä niihin odotuksiin, kuten sanoit, niin oliko näissä tulosjulkistuksissa nyt sitten Q3, niin oliko siellä esitysten vetäjät, oliko se nyt hymyssä sui vai suu mutrulla vai millainen tunnelma niissä oli? No joo, kyllä se enemmän oli lievää taantumamoodia, että ne yhtiöt, jotka paransi prosentuaalisesti eniten, puhutaan vaikkapa konepajoista ja pankeista, niin konepajojen osalta kuitenkin se uusien tilausten saaminen niin ei ollut läheskään keskimäärin yhtä valoisaa kuin sitten tuloskasvu, jota raportoitiin, että vähintäänkin kohti maltillisempaa tuloskasvua kuin kiihtyvää, ja taas pankkisektori, niin ehkäpä siinä se pääviesti ja odotus markkinoilla varsinkin on se, että nyt kun korkojen noustua ensiaallossa pankkien korkokatteet paranevat ja tuloskasvu tulee sitä kautta, niin tuleeko sitten luottotappioiden kasvu jälkijunassa, niin ei siinä niin kuin liian suurta ilakointia aiheesta ollut, ja sitten taas yhtiöt, joilla menee heikosti, niin ani harva, jos itse asiassa ei tule mieleen yhtään yhtiötä, joka sanoisi, että nyt neloskvartaalilla sitten homma kääntyy paremmaksi, että enemmän se katse on sitten ensi vuodessa ja miten ylipäätään korot ja talous ja PKT kehittyvät. Mutta yhtä kaikki 25 Helsingin pörssin suuryhtiön joukosta 12 ennakoi, että koko tämän vuoden tulos voisi kasvaa viime vuodesta ja 13, eli hieman yli puolet ennustavat, että perusskenaariossa tulostaso heikentyy viime vuodesta. Tämä on käytännössä pandemia kevään 2020 jälkeen selvästi heikoin näkymä, mikä Helsingin pörssin suuryhtiöillä on ollut, että yli puolet ennakoi, että tulostaso tippuu, eikä sen tippumisen nyt syvyys ei ole erityisen dramaattinen, mutta se, että harva näistä yhtiöistä, jotka ennakoivat, että tulos taantuu hieman tänä vuonna, niin harva heistä on ensi vuodelle mitään jättimäistä tulosloikkaa arvioinut, vaan pikemminkin tässä on niin kuin se, että PKT-kasvu lievältä miinukselta ehkä lievälle plussalle, mutta se, että yhtiön pitää omilla toimillaan sitten pystyä kairaamaan se merkittävämpi tulostason nousu, ja tämmöistä suurta indeksitason tulosloikkaa on vaikea ensi vuodelle Helsingissä löytää. Toki, mitä ollaan puhuttu titaanien taistossa vaikka viikko sitten, niin jenkkimarkkinoillahan konsensus ennustaa, että osakekohtaiset tulokset voisivat ensi vuonna olla jo kaikkien aikojen huippua. Että kyllä ne markkinakohtaiset erot siinä, missä yhtiökohtaiset erot ovat nyt jo revenneet, niin markkinakohtaiset erot liiketoimintojen kehityksissä myös varmasti jatkunevat. Toki on huomioitava
kuten katsoimme jakson alussa kurssikehityksiä eri markkinoilla, niin onhan sitä parempaa tuloskehitystä jo hinnoiteltukin varmasti ensi vuodelle jenkkimarkkinoille, että ei sekään ole yksi yhteen, että siellä tulokset kasvavat, ja siihen tänään sijoittamalla sitten saisi siitä ensi vuoden tuloskasvusta enää mitään hyötyä. Odotetulla tavalla yhtiöiden tulevaisuuden näkymät ovat erittäin monisanaisia. Se, mikä tässä on viime viikkoina tullut geopoliittiselle agendalle, on tämä Lähi-idän tilanne, mihin se kehittyy, mihin Venäjän hyökkäyssota kehittyy, mihin Kiinan Yhdysvaltain suhde kehittyy. Jenkkien presidentin vaalit aika lailla päivälleen vuoden päästä tästä hetkestä, ja nyt alkaa näitä galluppeja tulla, ja Trump viimeisimmissä uutisissa ainakin kärkeä näytti pitävän se, että onko se hyvä markkinoille vai ei, jokainen se itse päättää. Markkinahan viimeksi, kun Trump vaalit voitti ja presidenttinä oli, niin markkina itse asiassa kehittyi varsin myönteisesti, mutta miten se vaikka tähän geopolitiikkaan ja ylipäätään markkinoiden riskiprofiiliin vaikuttaa, ja vaikka nyt Trumpia ei ole valittu, ja en tiedä tullaanko valitsemaankaan, mutta kyllä meillä on varmasti tulevina kuukausina ja kvartaalina markkinaheiluntaa edelleen edessä, mutta jos yhteen asiaan pitäisi tiivistää, niin se, että onko markkinakorkojen nousu nyt jo ohitettu, niin kyllä se on se driveri, mikä tänä talvena jopa tuloskehitystä enemmän sijoittajiin vaikuttaa. Se vaikuttaa yhtäältä niihin arvostuskertoimiin, kuinka houkuttelevia osakkeet ovat suhteessa korkoihin ja muihin vaihtoehtoihin, mutta sitten myös siihen, että muutaman kvartaalin korkojen laskusta jälkeen viiveellä, niin sitten yhtiöiden tilauskannat, yhtiöiden asiakkaiden investoinnit ja muut alkavat sitten kulkea taas kohti parempaa suuntaan. Että kyllä tässä sijoittajan, vaikka nyt ollaan paljon tässä jaksossa puhuttu arvosijoittajasta ja fundamenttisijoittamisesta, niin lähtökohtana silloin ei pitäisi makrotaloutta hirveästi ennustella, mutta täytyy ymmärtää, että me ollaan nyt oltu maailmassa, missä inflaatio kävi 40 vuoden huipussaan, korkotaso on tänään 15 vuoden huipussaan, niin vähän hassu olisi semmoinen arvosijoittaja, joka ei yhtään kiinnitä näihin asioihin huomiota, ja itse otan sen korkojen laskun ensi vuodelle, niin se tapahtuu vain, jos inflaatio jatkaa rauhoittumistaan, ja toivotaan ihan ei pelkästään sijoittajien, vaan myös kotitalouksien ja Suomen valtion ja veronmaksajien kannalta, että korkojen nousu olisi ohi. Noniin, siinä oli taas melkein puoli tuntia tiukkaa asiaa Oksaharjulta, ja lopetellaan tämä jakso taas tähän. Ensi vuoden puolella sitten ollaan saatu Q4-tulokset ja itse asiassa koko 23 vuoden tulokset tauluun, niin lähdetään siitä niitä sitten perkaamaan ensin etkojen muodossa ja sitten sen jälkeen totta kai kun tuloskausi on saatu maaliin, niin jatkojen muodossa. Mutta ei sen kummempaa. Toivotellaan tässä vaiheessa oikein hyvää loppuvuotta, joulua ja uutta vuotta ja niin päin pois. Nähdään ensi kerralla. Morjes!